Ei tiivistä ulkopeliä molemmilla. Juoksut olivat tiukassa ja ensimmäisen jakson Ainokaista vastasi toisessa vuoroparissa Jymyn jokeri Mikko Huotari kotiuttamalla Juha-Matti Sirviön Pattion ulkokentän haparoidessa. Jymyn lukkari Toni Kohonen piti puolestaan Pattiokiset täysin pihdeissään. Toisella jaksolla Pattioki tiivisti entisestään ulkopeliään tavoitteena supervuoropari. Kotijoukkue menikin 1-0 johtoon jokeri Juha Kalajaniskan hienolla välilyönnillä tuojana Timo Kallio. Toisessa vuoroparissa Jymyn jokeri Mikko Huotari kotiutti viimeisenä lyönä Mikko Kuosmasen Pattion ulkokentän avustuksella. Kotijoukkue taisteli, mutta Jymyn ulkokenttä piti loppuun saakka. 1-0 voitollaan Sotkamo lähtee tavoittelemaan 3. peräkkäistä mestaruutta suoraan 4 voitolla. Lähtökohdat on hyvät, mutta meidän pitää pelata hyvää pesäpalloa, että mestaruus saadaan. No mikä tekee Sotkamosta tällaisen menestyvän joukkueen jatkuvasti? Kyllä se varmaan semmoinen peruskova työ on koko ajan taustalla, että Sotkamossa pesäpalloa reenataan ammattimaisesti ja kovalla tasolla ja pitkä kulttuuri kuitenkin ja jopa taitaa olla voittamisenkin kulttuuria pohjalla. Niin. Toisessa välierässä Järvenpää otti jo 3. voiton Koskenkorvasta. Kinnarin Pesis oli vieraskentällä 2-0 parempi ja finaalipaikka on katkolla tiistaina Järvenpäässä. Naisten superpesiksen välierissä 4/4 Urheiluliiton liittovaltuuston jäsenistä